Mikä fiilis? Lasit on ainakin jo kireellä ja... Kyllä. Hyvä, hyvä. Lasket hölsky. Kenen sinä oli lähteä hyppää koneesta? 15 vuotta sitten varmaan joku tylsä kemmantunti lukiossa, niin päätettiin, että 30 mennessä hypätään ja mä täytän 31 tuossa pari viikon päästä, niin ei voinut enää Hannaa. Noniin. Nyt se on tehtävä. Oikein. Silloin se tuntuu, että siihen on niinku ikuisuus, että ei se tapahdu koskaan, mutta täällä ollaan. Jännittääkö yhtään? Jännitti. Nyt rupeaa olemaan semmonen rauha, mutta todellisuudessa jännittää vielä. Joo. Katsotaan kuinka käy tuolla koneessa. Hyvin käy. Yes. Kyllä, ehdottomasti. Oli kyllä makea toi vapaa pudotus. Ihan uskomatonta. Vielä noin pilviä täällä. Alussa tuntui, kun olet ollut Linnanmäellä. Joo, tää on vielä paranee, että päästään pyörittelemään tän varjolla. Hyvät maitamat. Eikö ookin? Muksista keikkaa. Kiitos. Onneksi olkoon. Hyvin meni. Mikä oli parasta? Maisemat Hyvä, ja hyvä. turvailu. Lähtitkö uudestaan? Kyllä. Oikein. Me tehtiin se 30 ja still alive. Yes.